Overwatch niin se. Joo, tästä vierestä ei varmaan kannata aijaa. Niitä varmaan Joo, kiinni. ei. Paitsi jos mä ees ajaa. Täsillä räjähtelee. Makee. Mitä tapahtuu? Aika makea. Nyt tarvis kyllä korohoroa ja vituusti. Tää on tää uniikkopelto. Huomastiko mikä täällä on tämmönen? Granaata Pompi niin paljon pistää paskia. mihin tämmösen viereen. Granaati heitä etun kootteen aina valogranaatit. Ymmärrän miten mä oon hengissä. Joo, tuolla menee laasi. Mikä toi raketti oli? Ammun droneja. Se ei vissi osuu. Vieressä kuuluu joku vaunu tai joku vastaava, mä en tiedä mikä vittu siinä puuttuu. Olisiko se kyllä helppo mikä Mä tää olisin vähän turvallisella paikkaan tällä pellolle, että... Tää on ihan hyvä päättää pelto mun mielestä. Mä tiedän. Aika vitullisin paikkaan sä näet totta puhut. Ampuuko kun niitä siellä vaan tää vittu? Joo, mä ammun noita kunnereita tuolla ylhäällä. Joku lentää. Sieltä joku ampuu koiraa. Morkulaa! Maahan. Jos Sirpalta ensi viidestä. No ei oo mitään pieniä morkuloita. Ui vittu, että tuli lähelle. Missä se meidän koira on? 2 meni 5 metrin päähän. 3. Ai, ei hiluksi räjähtää. Mun hiluksi Ja meni. morkari on siellä lipuulla, mikä meillä oli sellaisen kerromassa, missä mä äsken oltiin. Mikä on happening täällä? Special Forces. Ryömitään pommia päin. Vittu ne No, thanks for pommittaa that. mua paljon. Onneksi on kilpikonna joukossa. Mä otin paskan rangefinder näköjään. Kyllä edes voi kattaa sua. Ne pommittanut mun hiluksia 10 kertaa. Oh my god. Tankki tulee suoraan mua kohti. Kessi. Onko makke talikipanikko? Ja vittu pommi osuu muun ja mä nukahin. Where Ui vittu, täällä on hyvä positio niin kun päästä tänne tien toiselle puolelle. Mä menin makkoilemaan mun tyyppi sammu. Mitä vittua? Mä painoin makuun nappia ja mun tyyppi yhtäkkiä sammu. Joo, oikein kun tullaan herättää. Ei arra. No niin, make on back. Oho, täällä on golfeja. Täällä valmistellaan Pieniä. täysin laillisia asioita. Eihän nää kun sanomalehtejä vaan. Niin, Sanomalehdellä tuunaa golfia. Vittu, Kyllä nää on voi. Talibanilla on outo maku näistä autojen muokkauksista. ihan selkeä jäähe, vittu. Koira on. Menee Allahin nimeen. Hyvä kun näkyy tuolla. Inshallah. Näkyy vaan kun punainen kolomia poistuu. Eikö tässä ajoon? Moving mode. Noi. Nyt sä voit laittaa sen peräkoukkuun. Noniin. Noniin. Ai vittu. No on. Kuulostaa hyvältä. Kilisee menee. Kilisee peräänsä. Tää oli Kyllä on tuolla köysillä kiinni, se ei niinku ois koukussa. No niin. Vittu kun kalisee vaan. Tällä nyt Oli autistista. talibanit kuljettaa tavaraa. Talibanit ei osaa käyttää koukkua. Vittu kun se hakkaa perää koko ajan. Vitu Talibanit. Vittu osui siihen tankkiin mun JD-pommi. Siellähän räjähti. Näköjään joo. Me näytetään niille Talibanien tapaa sotia. En oo ihan nähnyt, kun se mitään. Tuossa on Tuli tää sotilaita. selkeä. Ei! Roadkillia. Vittu niitä on paljon. Missä siellä on? Jää kuolikkona. Joo, mä kuolin. Joo, tää menee vaan suoraan. Tärk. Ei vittu se simahti.
Ei kyllä mun kohteet sieltä. Unloadaat sen. Joo, tappoin nuo sotilaat tohon. Ajoiko sä sen päälle? Oi vittu kun räjääti. Kuolikohan se? I am in the base. Tuossa on rekaas. Aa, No mitäköhän tästä voi ampua? jotakin. Menneköhän tuo torni matalaksi, jos tää ampuu vähän. No mennee saatana. Nyt menee kaikki tornit matalaksi. Oi vittu ne ampuu mua single. Chili. Kohteen. Tuolla menee joku. Jarppukit pitää olla. Meillä on täällä tämmönen tosi. Mikä vittu? Kyllä kaupungin se menee. Täällä on rauta. Lähetin ihmisiä. Ai et musta tuntuu, että tonne paikkaan voi alkaa hyökkää. Ihmisiä. Juu, tuo. Täs voi olla Musta tuntuu, että me ollaan semmoisessa paikassa, jossa meidän ei pitää semmoista. Ai mitään vei. Vuoren huipu. Korkein vuori koko paikka. Se on tuhottu. Ooo, mulla se hallus. Oi mitä helvettiä. Ai saatana. Meikä vuotaa. Meikä Pää alkoi näin. vuotaa verta. Mä kuulen kopteri. Mä kuulin kopterin. Tuo kopperi on liian kaukana. Joo, puolaa. Hei ne assut se, vähän assut siihen. Joo, se meni paskaksi. Aa. Nää kun sä heiluu. niin- Suoraan eespäin oikealla. Pysää. Kyllä RP-kolko ei voi vaikuttaa yli 200 Eteenpäin. Eteenpäin. En mä pysty. Mä oon ulkona autosta. Voi helvetti, kuski lähti. Tuu sort. Mä oon lähemmäs, noin. No niin. Vasta kun me hinaataan sen sää. Mä dodaat kyllä jämttää. Pahin pommin mahdollinen N-pommi. Mistä ei tiedä mitä käy. Kyllä se alkaa ruoskin meitä. Niinku orjia. Mutta mehän on... Mulla on nyt tämmönen uusi armori vehicle täällä. No niin, let's Missä? go. Me lähettiin jotain 2-paikkainen. On se moottoripyörä. No mä otan tätä vitun rekaa. Suora linja. Mennään uisuutunut. Nyt kyllä. Hyvin kartasa vetti tuo suora linja just sitä vittu. Jännihin. Ui vittu. Mitä? Mitä vittu? Tuu stunttipojat tosi. Mistä lähtee GPS pää? Control M. No vitun jyrkkää mäkiä pitkin vaan näin. Laittaa ui vittu. Nyt on hyvä alamäki. Vittu nyt kuule lähtee. Nyt mennään. Puolet ajasta ilmassa. Otsi minus tunti, vitu. Evilkin on paskempi vetään moottoripyörällä. Missä? Mitä vittu? Siitä on tommonen 360 nopeesti. Oi vittu, nyt kyllä. Evil on vähän vitun paskas tunti jätkä tähän verrattuna. On vaan tämmönen... Tää on sotasaalis, sen takia Ho Chi Minhillä on M16. Voi vittu. Jämpti. Kato, nyt Sekke ei ole kuollut vittu. Tää vittu saa räjäähtää. Mä Se vähän... klengelevät Killed by Leon Trotsky. Mitä vittu? Oho, ammunko mä omia? Hups. Sammut omia meidän. vitu. No se on se missioona. Mä näin jonkun ladan tuolla, pitäisikö ampua? Oot laittaa se Ei! mereen. Se on varmaan joku siviili. Ei älä ne aika! Myös on Hirveetä väestöliikkeitä teki. Meni rengas rikki. Ei apua. Äk. Joo. Let's go. Joo, kävikö sille mitään? Torni ainakaan. Ei saa!
saatana! Niin, Osu meikäläistä suoraan takaraivoon. Lähikkö nää lentää? Ajatte lähinkö? Onko mulla lasku Mihin vaan? vittu se mennyt? Äijä lentää sinne vitu Äijä. airbase. Äijä lentää. Space program. Se on laserpuoli. Niin sä voit vaan suoraan ampua nyt sitä. Siihen papaat. Se on liian lähellä. Oho, ossui saatana. Vittu räjäät. Oho, tässähän on vaunu tässä mun naamaa ees. Onni. Vaunu. Niin. Tämmönen 2-torninen tankki. Niin, tuu kattoo. 2 tornia. Niin. Tommonen minitorni tossa katolla. Missä siellä on tankki? Tuu katto. Se on ihan tuossa 10 metrin päässä. Ei joku tankki on tulossa teitä päin, mä Joo. Perkele otetaan tää vittu. Oi vittu, saatana. Äkkiä kyyti. Se voi mennä tuosta vittu väliin. Oho, no se osui sitä kopteria saatana. Voiko me liikkua? Tuolla. Menen telaan paska. Mä en vittu näe mitään. Musta tuntuu tää koko Se on liian paskaa nopea. paskaa. katsotaan mitä hittaa se tuo aina tullut. Mikä tuolta tullut? Kyllä tulee vittu riisikoneesta. Se amputaan jo alas vittu. Ei, kun se puottaa noita klustereita. Ui saatana. Se ampui ne ihan vituusti ohi siitä mihin mä halusin. Vittu riisikone kun menee lui. Nyt se lähtee karkuun. Kaukana. Nyt se lähtee pois. 3 saattaa. Sinne, Ei mä lyhyt. sinne paseen Ai se on kukkulaan. Ossui sitä uudestaan. varmaan joku 200. Se on, Tästä vasta musta tuntuu, että se on aika paskana. Joku ampumaan saatana suoraan. Se on vittu, se on makee. Ja oikeahan se on nytten paskana. Nyt Mä mikä oon ampunut sitä vittu 3 ampuu. kertaa jo. Mä kuolen tänne sun taakse saatana. Mitä vittu, miksi sä oot mun takana? Tää vittu. Hei, varustaa granaatti! Mistä meitä ammut? Oikeahan se on äijät meidän nyt. Ei tarvi enää pommittaa. Se oli yksi äijä vaan. Yksi äijä. Pyörii tälleen. Se on paska. Se on paskana. Yle lähti helikopteri. Mistä nää Oh muuten? shit! Äijät, miten, Oh shit! Oh On shit! paskana. mites tuolla päädää tuo? Oho. Mikä se on? Herran jumala. Tää vittua mun silmäni näkyy. Pistoolilla. Sillä heitä. Tämä en näe Ammuksia siinä. Tää on niinku yksi aurinko saatana.